Toni Loistolainen tässä. Ja tää on mun uusi My Day-video siitä, minkälainen mun Keravan reissu oli. Tässä näkyy mun matsipätkää, näkee kuinka väsynyt mä saatan olla aamuisin. Se ei varmaan enää yllätä teitä. Ja myös se, kun tulee yllätysvieras käymään tällä videolla. Nauttikaa! No niin, eli me ollaan tässä näin aamua siinä kohtaa, että me ollaan pakattu kehäauto. Mä oon herännyt itse 7 aamulla, käynyt suihkussa, lähtenyt käymään Hyvinkäällä hakemassa kehäauton, ajanut tän kehäauton tänne. Pakattiin justiinsa kehä mukaan. Ja seuraavana meillä on matkan määräpäänä toi Kerava. Ei oo vieläkään semmonen olo, että niinku jännittäis matsi. Jotenkin on ihan tosi hyvä fiilis. Eniten mua jännittää sää, koska viimeksi kun me oltiin ulkotapahtumassa, niin sato vettä ja se oli todella ärsyttävää otella sellaisella kelillä, että toivotaan, ettei tänään sada. Sääennusta lupasi, että satais 4, jolloin mun matsi olisi. Jotenka vähän jännitystä sen kannalta, mutta muuten ei oikeastaan minkäänlaista. Mutta aletaan lähtemään Keravalle päin. Nähdään siellä kohta. No niin, nyt me ollaan Keravalla ja meillä oli äsken tuossa kehän kasaus. Saatiin kehä kasattua ilman mitään ongelmia, että pienet uploadit meille siitä. Koska sitä välillä on, että tulee niitä ongelmia matkaan. Mutta tänään meni yllättävän hyvin. Äsken tuli käytyä syömässä tuolla supissa frappi. Oli muuten yllättävän hyvä. Mä en oo koskaan enää käynyt supista frappia. Oli jees. Ja tällä hetkellä mä istun tässä kahvilla. Ja mä vaan ootan mun matsia. Ei oo niinku mitenkään erikoinen fiilis. Vähän niinku sääennusteet näyttää siltä, että sade voi tulla, sade voi olla tulematta. Niin mä stressaan vaan sitä. Niinku mikään muu asia mua ei stressaa tällä hetkellä niinku yhtään. Mutta niinku kyllä tää menee tästä ihan hyvin. Saa vähän kahvia naamaan, piristyy. Meikäläisellä on ollut viikon ajan semmoset vajaat unet, ollut aika kiireistä. Mä oon tehnyt maanantaina mallihommia ja ollut treenejä ja käynyt töissä tosi paljon, niin mä en oo kerennyt nukkumaan. Niin mä oon yllättävän virkeä, että toivottavasti mä oon hereillä matsissakin. Tai sit mä nukun. Tuolla on hyvä auringonpaiste, niin mikäs siinä olisi, että matsi alkaa ja mä menen ottaa tuohon keskelle kehää aurinkoa. Sais hyvän ruskistuksen ja ehkä se olisi sillä aika hyvä. Nyt meikäläisellä on painikamat ihan kunnolla päällä. Tuolla show on jo alkanut. Tosi siistiä. Mä en ole vielä edes käynyt katsoa, että paljon tuolla on porukkaa. Siis joo, näin katselin äänen perusteella, kyllä. Kuuntelin äänen perusteella, niin kyllähän täällä on ihan porukkaa hyvin. Se, että siellä on eka ottelu käynnissä, täältä päin näkyy vähän huonosti. Mutta mä otan innolla mun matsia. Ja keli näyttää nyt hyvälle. Mä puhun nyt säästä ihan liikaa, niin kuin perussuomalainen jutteluaihe. No, se on tämän päivän teema. Oi. Mulla ei ole tällä hetkellä mitään semmoista yllättävää outoa fiilistä mistään. Tää menee hienosti. Mä menen loistamaan tonne kehään. Mä menen tekemään sen mitä mä osaan parhaiten, eli painimaan. Mä ootan päästä tonne. Mä oon ihan innoissaan. Joo, fiilikset on hyvät. Ei oo vielä matsi alkanut. Mut mä löysin jonkun tyypin täältä. Itse Mikko Maestro. No hei Toni, kiva oli tavata tänään. Ja kiitos kaikille, jotka tulit katsomaan Snack Slamia Keravalla. Se oli loistava yleisö ja mielenkiintoinen paluu. Ja pikkuhiljaa kehässäkin nähdään, niin? Elokuussa. Mutta mä mietin tossa noin semmoista podcastia, että oisit sä mun ekoja vieraita? Mikko Maestro, Toni Loiston Loistokästissä, ja minäkin luulin, että tämä päivä ei enää mene paremmaksi, mutta totta kai Mikko Maestro tulee olemaan siellä, ja se podcast tulee olemaan loistoklassikko. Ja palataan sitten podcastin merkeissä ensi kuussa.
sille. Hei! Hakkis! Kulmaa siitä! Päästä irti! Hei! Hei! Hakkis! Kulmaa siitä! Hei! Hei! Kaksi sekä kulmaa siitä! Pois nää siitä! Pulmaa siitä! Pulmaa siitä! Yksi! Kaksi! Pulmaa siitä! Hei! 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 Ala! Ala! Ei ollut vaihtoa! Ei ollut vaihtoa! Joo siitä! Hei! Joo! Nyt! Yes! Yes! No niin, viimeistele se! Oi, siis mulla oli mahtava matsi. Häviö tuli, harmittaahan se, mutta niinku, muuten niinku matsi, voin sanoa, että loistettiin. Siis niinku, mä tein hulluja hyppyjä, pää kolahti. Matsi siis loppui siihen, että vaihoin Elmiku eli sisään. Mentiin samasta kohdasta, sillä niin vaihettiin, että siitä köysien välistä ja mä menin toiselle puolelle ja Hakkis jyräs niin, että Elmikuolin pää törmäs mun päähän ja mulla on oikeesti pää nyt tosi kipeä. Mutta ei siinä mitään. Mä olin niin onnellinen silleen koko matsiajan. Te yleisö, te ootte niin parasta, siis niinku ihanaa miten te kannustatte mua. Onneksi mä saan viihdyttää teitä tuolla kehässä. Kuinka mä hypin ja kaikkea potkin ja teen kaikkea hienoa, koska mä oon vaan niin tyylikäs, mä tiedän sen. Joo, matsista on tullut vähän kädenjälkeä tonne rintakehään, näyttävästi aika nättiä jälkeä. Vedetäänpä kaulaketju pois, jotta mä voin niinku esitellä teille mun rintakehä, koska se on kaunis. Yleensä se ei ole niin kaunis, mutta nyt kun se on koristeltu kädenjäljillä, niin onhan se nyt ihan tosi tyylikäs. Mutta mun ottelun jälkeen mä olin mun valmentajan eli T-Rebel Starbuckin kulmassa sille niinku, kun silloin oli matsi, niin siellä taustamiehenä, koska Markus Offmanilla oli The Bodyguard, jotenka mä päätin tulla sinne taustalle, että kumminkin tulee jotain häslingiä, niin ei tarvii Starbuckin yksin kahta vastaan siellä sitten tehdä mitään. No, siinä kävi silleen, että Starbuck voitti. Lopussa mäkin menin kehään, kun jotain jauhoa puhalti tuomarin naamaan toi The Bodyguard. Ja sen jälkeen mä menin kehään kyllä sinne vähän avuksi ja tein ihan nätin hyppypotkun.
Ja sen jälkeen menin pieksemään bodyguardin kehän ulkopuolella. Sillähän meni nenä jo ekassa matsissa, mikä sillä oli tuolla. Ja mä taisin läimäyttää vähän sen samaan kohtaan, koska ihan selvästi poika alkoi taas vuotamaan. No, mitäs tulee ryttyilemään? Ei kannattaisi Loistolle ryttyillä. Mut mä oon niin onnellinen. Matsin jälkeen mä kävin yleisössä ja te olette aivan mahtavia. Siis se on niin ihanaa tulla teille juttelemaan. Mua vaan harmittaa, että sitä aikaa ei vaan oo enempää jutella, että tää kehäkin piti saada pakattua autoon ja sen jälkeen ne piti mennä syömään ja kaikkea muuta häslinkiä. Niin mä en kerennyt ihan hirveästi siinä vaiheessa tekemään. Tai siis niinku tekemään ylimäärä. Mutta joo, mä niinku nauttisin niinku siitä, että mulla olisi paljon enemmän aikaa teille ja olisi kiva niinku enemmän jutella ja tällaista. Että niinku mullehan saa laittaa niinku IG:ssä viestejä ja kaikkialla viestiä. Tänne nyt alkoi tulemaan porukkaa, että me aletaan saamaan kehää purkamaan. Mä lähden tästä näin hetkeksi puhumaan teille enemmän ja annan muiden hetken hoitaa. Voin sanoa, että mä en tänään ihan hirveästi ollut kehää purkamassa tuohon autoon, koska mä juttelin teidän kanssa. Mä mietin, että laatuaika, mä oon kumminkin aina täällä auttamassa kehän purkamisessa ja kasaamisessa, niin jos mä saan teidän kanssa viettää aikaa, niin tietenkin mä käytän sen ajan teihin. Oi. Mutta mulla on siis tosi hyvä fiilis matsin jälkeen. Yleisö oli tosi hyviä ja oli mahtavaa niinku. Mä oon siis ihan fiiliksissä vieläkin. Vaikka tässä on mennyt jo pari tuntia, että matsit ohi ja tällaista, niin ihania fanikuvia ja pitää lähettää osa teille, keiden kanssa me ollaan juteltu. Niin löytyy kyllä. Mä pistän tulemaan kuvat teille IG:n kautta ihan varmasti tosi nopeasti ennen kuin tää video on julkaistu, koska mä oon tosi hidas editoimaan. Mä tiedän siinä. Mä haluaisin tehdä vielä vähän parempaa laatua ja tällaista. Ja se on vähän opettelua, niin sen takia multa ei valitettavasti näitä videoita ole tässä vaiheessa ihan hirveästi tippunut, koska mä haluaisin opetella paremmaksi. Mutta joo, matsipäivä aika tässä. Mä menen vielä purkamaan. Joo, kehä saatiin purettua ja oli ihan jees siellä. Jutusteltiin paineiden kanssa ja kaikkea. Ja mulla oli tossa muutama kuskin homma alla. Että tällaista, mitä me tehdään yleensä. Mutta se, että on niin kiva tutustua uusiin ihmisiin. Noihin ruotsalaisiin oli tosi mukava tutustua, kenen kanssa olin tuolla. Ja oli mahtavaa. Siis tää koko päivä on tuntunut tosi mahtavalle mun mielestä. Ja mulle tuli muuta semmonen juttu, että kun Mikko Maestro kävi ja se kutsuttiin podcast-vieraaksi, niin mitä jos te heittäisitte kysymyksiä, niin mä kyselen niitä podcastissa Mikolta. Podcastin idea on siis nytten jutella niin kuin Mikosta ja hänen urastaan, mitä hän on tehnyt nyt Amerikassa kun on ollut ja tällaista, niin heittäkää kysymyksiä mulle, heittäkää vaikka tonne YouTuben puoleen, Instagramin puoleen voi laittaa, niin saahan hyvä podcasti aikaiseksi. Koska mä uskon, että Mikolla on aika paljon asiaa, mitä hän haluaa kertoa tuolta sen retkiltä ja jotenkin musta on tosi mahtavaa, niin kuin mä tapasin Mikon kuukausi sitten ja hän vaikuttaa tosi upealle ihmiselle, niin jotenkin on mahtavaa hänen kanssaan saada tehdä podcasti. Minullahan ei ole minkäänlaista kokemusta asiaan, mutta mä oon innoissaan tekemässä Mikon kanssa sen. Mutta nyt mä menen viettää kavereiden kanssa iltaa sillä, että mä käväsen tuossa moikkaamassa niitä baarin puolella, mutta enhän minä kerkeä mitenkään jäämään pitkäksi aikaa, koska mulla on huomenna treenit, jotenka selvällä linjalla mun pitää ajaa kotiinkin täältä Helsingin puolelta. Jotenka mä käyn moikkaa niitä, katsoo, että selitäänkö mä jotakin vielä niinku
illemmalla, koska mun pitäisi käydä vielä Järvenpäässä moikkaa toista kaveria ja käydä siellä saunomassa. Ja mun pitäisi olla treeniksellä 9 ja mä ajan kotoa sinne tunnin. Niin. Ja kello on jo 10. Että toivottavasti Toni kerkee ensi yönä nukkumaan jonkun verran. Huomenna 5 tunnin treenit. Uhuu! Ja koko loppupäiväkin on kiireitä, jotenka toivottavasti mä hetken nukun. No niin, vihdoin kotiin päästy ja kello on tässä vaiheessa melkein 2 ja mun pitäisi lähteä ajamaan tossa 8 pintaa aamulla, että on mulla 5,5 tuntia aikaa tässä nukkua, että hyvät yöunet tulossa tällekin yölle. Mä oon siis oikeasti välillä vähän tällainen, että silloin kun mulla on kaikkea kiireitä, niin mä saatan nukkua aina välillä öisin. Ai! Joo, siis tässä on mun kissa. Se on Papsu. Ja hänellä on paha tapa näykkästä, kun hän on innoissaan siitä, että häntä rapsutetaan. Joo. Mutta mä kävin tossa noin eka siellä moikkaamassa kavereita ja sitten toinen kaveri oli silleen, että tuutko saunomaan? Mä kävin saunomassa äsken ja oli tosi kiva. Oltiin niinku pari tuntia saunomassa ja juteltiin kaikesta, ei olla nähty pitkään aikaa. Oli katsomassa tämän päivän tapahtumaa ja siitä kysyi mua saunomaan, niin oli tosi jees. Ja huomenna mulla olisi 5 tunnin treenit. Jaksaminen kuulostaa todella hyvälle, mutta tällaista Toni Loistolainen elämä oikeasti on. Mä oon täällä kotona mun ihanan kissan kanssa, joka välittää musta paljon ja mä käyn painimassa, mä käyn treenaamassa. Mikä voisikaan elämässä olla parempaa kuin tällainen. Ja voin sanoa, että mä koitan tehdä näitä mun maideita jatkoon enemmän ja mä sinänsä tykkään tehdä näistä. Ainut ongelma mulla näihin on se, että vähän aika aina on kortilla, kun mä oon koko ajan menossa tuolla ja mä en kerkeä kuvaamaan pätkiä sen takia tarpeeksi. Mä koitan saada itselleni semmosen tilanteita jatkoon noihin painitapahtumiin, että mä kuvaisin vähän enemmän. Mutta tällainen oli Snäkisläm Kerava. Kiitos oikeasti, että katoitte. Mulla on pieni este täällä puhumiseen, mutta se ei haittaa. Jos et ole vielä, niin tilatkaa toi kanava, hei, come on. Ja muistakaa tykätä. Ja nähdään seuraavan videon parissa. Mikä se sit onkaan. En tiedä itsekään. Mutta nähdään. Moi.